Kyllä on kaunista. Juuri sataa. Kutsu sitä satunnaisuudeksi. Kutsu. Ehkä se on jo matkalla. On hyvä istua, sanoa. Aina välillä sanoa ja juottaa vettä kisulle ABC-kirjaan. Paperi alkaa aaltoilla. Täällä entropia kasvaa. Hetkeä myöhemmin hän ymmärtää huolestua lionneiden sormiensa rypyistä. Miten magneettinen kohta. Tietoisuus onkin takaisin kytkentä. Ei melkein mitään. Kuplii. Mikä on jo liikaa sanottu? Aurinko on isolaatti. Sanotaan, että pallo voisi olla toisenkin värinen. Voisiko todella? Entä mikä värinen se silloin olisi? Onko se sininen, kuten hän sanoi? Minua naurattaa, kun hän puhuu esineestä. Kertoo huolellisesti, miten tuoli on. Tekee selvää siitä pelottajan rauhassa. Piirtyy eräänlainen aavikko. Tai aavistus. Miten olemme keskellä ääretöntä selvitystä? Miten erilaista on? Rapattu seinä sivuvalossa muodostaa valtavan erämaan viitteenomaisen kulman. Tavataan aika pienempiä eläimiä vaeltamassa. Kaikki jatkuu. Uppoutua siihen kuin elokuvan ensimmäiset 5 minuuttia. Todellisuus ei ole vielä ehdollistunut tapahtumain kululle. Ollaan ulkona. Mitä hyvänsä voi ilmaantua. Että kaikki ohimenevä olisi merkityksellistä. Täällä, kuten tuossa elokuvassa. Ja että elokuvasta löytyisi merkityksettömyyden keidas, joka täällä tukahduttaa jo puita. Itsestään selvää. Ei toisestaan. Itsestään selvää ja toisestaan. Itsestään ja toisestaan selvää. Mutta kaikkiaan on löytynyt siru. Ehkä kaikki ilmaukset ovat ajanneet liikaa. Ehkä on liikaa sanottu. Ehkä sanottu on liikaa. Tai ehkä on kieli, joka enemmän kuuntelee kuin puhuu. On tarpeetonta puhua. Tarpeetonta. Puhun hänestä hänen nimensä allekirjaimen mukaan. Voin olla, että hän tuo mieleen joku toisen. Kullako poikkileikkaus? Kuten lämpö kohoaa talon terävään huippuun. Hän totesi, että olemme muodostaneet valopiirin pimeän, joka ei ala mistään eikä lopu. Pimeä tarkoittaa ainoastaan, että joku katselee meitä. Vai oliko se kastelee? Aistit eivät pidä paikkaansa. Nyt jokin hänessä kiiruhti tarkoittamaan, kunnes havahtui. On voimassa todellisuus. Pieni kytkentä. Lopulta leikki alkaa leikata. Pelatessaan ja ajanoloon vieraantuivat pelin tavoitteista. Laudalla lauta-aika. Ajatus puutarhasta ja sen sellaista. Valo ymmärsi kaiken.
Kieli koostuu virheistä. Miten ne pylkivät eloon toisistaan. Tieto toteutuu. Kieli ei valmistu. Lait puhkovat uusia reittejä ollakseen voimassa. Ja aina tiettyyn aikaan noina päivinä aurinko muuttaa olosuhteet vieraannuttavan kirkkaiksi. Paljastaen kaiken muun ohella käsien tahraamat kuviot ikkunalasissa. Ikään kuin jokin ehdottaisi. Löydä eroavaisuuden. Äkkiä maa on lämmin komposti. Lauseet kuhisevat. Auki on ala. Ilmassa hetkenä minä hyvänsä kuoleman tapaus. Hetkenä minä hyvänsä. Haisee unohduksen työ. Maa nousee. Silmäkulmassa aina jokin loukkuun jäänyt eläin puolustaa paikkaansa. Sinänsä hyvin hypnoottista näkyy. Aika hieno teos kyllä. Taianne näytti taas oikullisuutensa. Tuuli työntyi kesken matkan täysin, eikä vene liikkunut mihinkään. Äiti tuskitteli ja harmitteli, taisipa isä Jumalaakin rukoilla, mutta tuloksetta. Mikään ei auttanut. Hän kirjoitti logikirjaansa. Oli pakko jäädä yöpymään 2 yöksi. Aamulla alkoi lopulta tuulla, mutta samassa se yltyi jo liikaa. Myötäkäännöksessä puomi heilahti puolelta toiselle ja vene kallistui. Se oli pelottava kokemus. Tuuli voimistui, puuskat heittelivät venettä, eikä hän pystynyt enää ohjaamaan sinne, mihin oli alunperin aikonut. Oli pakko mennä ankkuriin saaren suojaan. Ja kun hän nyt reivasi purjeet kovan tuulen vuoksi ja lähti uudelleen liikkeelle, tuuli tyyntyi taas. Suomussalmelle maailmaa. Kello 8.